Windows 10 eroaa jonkin verran Windows 8 ja vähän enemmän Windows 7. Samat asiat löytyvät molemmista koneista, mutta paikka voi olla hiukan erilainen. 8 poiketen 10 avautuu tähän näkymään. Paletti, missä on ohjelmat, löytyvät täältä Windows-kuvakkeen alta. Eli tästä löytyy ensin eniten käytetyt. Ja tähän palettiin voit itse lisätä omia sovelluksia. Kaikki sovellukset löytyvät täältä. Jos vaikka haluan tämän hälytyksen ja kellon, oikeaklikkaan ja kiinnitän oletusnäyttöön, aloitusnäyttöön. Jos haluan sen sieltä pois, oikeaklikkaan ja irrotan aloitusnäytöstä. Tästä valikosta sammutat koneen. Täältä löytyy asetukset. Osa näistä asetuksista voit itse muuttaa, toisia et. File Explorerin pääset täältä, kuten myöskin täältä. Täältä ylhäältä löytyy omaan tiliin liittyviä. Se, mikä on aina tärkeää, on se, että kun vaikka lähdet viikonlopuksi kotiin, älä lukitse, vaan kirjaudu ulos. Syytähän on se, että koneesi ei päivity viikonlopun aikana, vaan se voi alkaa päivittämistä juuri siihen aikaan, kun sinulla on kiireisintä. Eli kirjaudu aina viikonloppuisin ulos ja jätä kone käyntiin. Hakutoiminnalla voit löytää sovelluksia tai omia tiedostoja. Tiedostoja ei sovi tallentaa tähän Documentsiin, vaan ainoastaan OneDriveen. Syytähän on se, että ne tiedostot, mitkä löytyvät tästä koneen Documents-kansiosta, niistä ei koskaan tehdä varmuuskopioita, ja jos kone jostain syystä hajoaa tai kovalevy menee sekaisin, sinulla ei ole yhtään tiedostoa jäljellä. Jos taas tallennat kaikki OneDriveen, niin kaikki tiedostosi varmuuskopioidaan ja pääset niihin käsiksi vaikka toisesta koneesta. Eli käytä aina OneDrivea. OneDriven saat käyttöön napsauttamalla ja seuraamalla ohjeita. Kun kirjoitat Wordissä tiedostoja ja haluat tallentaa, niin voit täältä valita OneDrive-kansion, mihin se tallentuu. Annamme tälle tiedostonimen. Näemme kohta, että se tallentuu OneDrive-kansioon. Ja tämä siirtyy samalla pilveen, eli on saavutettavissa muista koneista. Ja kertauksena vielä, kun olet valmis, mene tähän käyttäjän kuvakkeeseen ja kirjaudu ulos ja jätä kone käyntiin.